show you off in Lambos out on Collins. I be Hola, meikäläisen nimi on Jonne Loks ja tervetuloa uuteen videon pari. Tämä video aiheena on, että milloin laihdutuskuuri loppuu. No, minä olen ajatellut niin, että se loppuu toukokuun viimeisen päivän saakka. Eli mulla on nyt tammi, helmi, maalis, huhti, touko, kun laihut näitteni. Ja joo. Eli se loppuu toukokuun viimeinen päivä. Mä en muista mikä se olisiko ollut 31. päivä saakka, kun huhtikuun loppuu 30. päivä, niin muistaakseni toukokuun loppuu 31. päivä. Niin otetaan tavoitteeksi toukokuun viimeisen päivän saakka on aikaa laihuttaa itteni. Joo. Näin on. Lännöstä mä olen sitten suunnitellut, että milloin tämä laihutusjuttu sitten loppui. Et. Joo. Näin on. Toivottavasti tää onnistuu, tää laihutusjuttu. Että se menee taas sitten silleen, että en mä jaksa mennä kävelyllä joka päivä, mutta mä tykkään paljon kävellä. Ei se sit oo kiinni, mutta en mä tiedä. Katsotaan miten käy. Mut tavoitteena olis kävellä joka päivä. Niin että laihun toukokuun viimeisen päivän saakka on aina laihuttaa. Joo. Mut joo. Tää video taitaa olla tässä. So sitten. Moro ja tilaa kanava ja niin vastaan, se on moro. Jontoloks, kiittäjät, kuittaja, kumartaa. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään seuraavalla videolla. Tilaa kanava. Joo. Se on moro. Ja hyvää alkanut uutta vuotta kaikille.